Morjeensta. Ja hyvää perjantaita ja hyvää viikonloppua kaikille katselijoille, ketä nyt sattuu tämän videon näkemään tänne. On täältä vähän lumeet lähtenyt. 2 viikkoa sitten, muistatteko, niin tuossa ajettiin autolla jäällä. Ja tämä oli melko lumeen peitossa, niin nämä lähtee tästä, kun minä huomenna nämä työnnän tuonne. Tai jo kohta tulla kolaalla. Ja vähän jäällä. Tuossa avaanto. Siellä meni ihan potkaisemalla rikki. Käyn vähän kävelemässä tässä. Kommeita järven seleikkä. Onhan se vielä kommeita. Ja tämä kävellä kestää ihan mukavasti. Tässä on vähän vettä. Kävin nimittäin tässä kahtomassa. Täällä on ei ajeta enää täällä. Kahtokehän minkälaisia sulia täällä. Siellä on ihan sulaa jo. Tässä oli sitä vettä silloin, niin siinä on monta uveavaantoja. Ihan sulaa on tuo. Ei tulla tänne sarviraktorilla huomenna enää. Pysytään jo kuivilla mailla. Kyllähän tämä vielä kävellä kestää, mutta kahtoin saapi olla, että varokkeihan niitä heikkoja paikkoja sitten, jos pitää jäällä vielä liikkua. Tässähän on tätä vettä kanssa. Tämä on tämmöistä aika lailla jo kenkä uppoo tänne. Me jää siis. Eihän täällä osta mitään, tässähän on ihan, totta kai vesi on täälläkin, mutta on nättiä keliä. Mullakin on rantasauna lämpimässä tuossa. Lapsen kanssa ollaan tällä mökillä. Lähden saunan lämmitykseen ja huomenna aamuna lähden mahdollisesti. Sitten otan vähän teille videoon. Käyn vähän sarvijakkoa ulukoiluttamassa. Se pysyykin ihan mukana huomenna sitten. En tiedä mihin aikaan, mutta aamusta ajattelin lähteä sillä. Katsotaan minkälainen pätkä myös saadaan sitä. Kyllähän se pikkusen himoottas tuosta aiosarvijaakolla, että vesi lentäisi, mutta en tiedä, ei myö ehkä tänne jäälle kuitenkaan tulla enää. Eikö se ole parempi pysyä jo poikessa? Ei ole mikään pakko. Varmaan lähden käymään vähän tuolla mehtä hommilla, että käyn ajelemassa tuolla metässä kahtomassa, mitä siellä näkyy. Oli niinku tarkoitus. Mutta huomennapa näette sen sitten. Aika näyttää. Mutta ei mitään. Nättiä on keli ja vietetään hyvää viikonloppua tosiaan kaikille. Ja katsellaan huomenna uusilla videoilla sitten. Minun puolesta. Morjensta.